Raikas syystuuli puhalteli Heinolassa, kun lähdettiin ratkomaan F-rallisarjan toiseksi viimeisen osakilpailun pisteitä Neste Jari-Pekka rallissa. Tervetuloa seuraan. Kalle, kesätauko takana ja mennään syksyä kohden. Milläs mielin Heinolan kisaa? No ei, eipä mitään. Ihan hyvillä mielin. Keltainen ykkönen ovessa, niin varmaan ihan sama kuin kääntäisi ensimmäiseen puuhun, mikä kohtaa, mutta ihan mukava lähteä. No tää keli on nyt sellainen, että vettä on tullut ja kosteet tiet on edessä. Varmaan ainakin helpottaa tehtävää jonkin verran. No en tiedä. Siellä on päälle 10 numerolla kovia ukkoja. Ruottuneen, Högström, Wellingin välillä. Mä vähän luulen, että siellä tullaan aika kovaa niillä numeroilla. Vähän jos putsataan tietä, mutta katsotaan miten käy. Joka tapauksessa voitto mielessä. No pakko kai, että sitä on tavoitella joo. Kesän avauksesta jäi varmaan pikkusen kaivelemaan siellä. Vauhti ei ollut ehkä ihan sitä, mitä lähit hakemaan. No ei siellä mikään jäänyt kaivelemaan, kun ei kuule, niin ei kuule. No nyt on päässyt olemaan pikkutreeniä. Teillä oli potikilpailuharjoituksena viikon takaperin. Olisiko nyt niin, että mies on hyvässä iskussa? Epäilen. No nyt työkiireet vähän häirinyt, niin se nyt pieni testi tossa, mutta mitään muuta ei ole autolle tehty eikä katsottu. Eikä pulattu, mutta toivottavasti piristyy, kun saadaan ruukku päähän. Tänään hyvät lähtöasetelmat kisaan. No joo, hyvistä en tiedä, mutta numerohan on hyvä ja murheet on vähän auton kanssa ollut reenattu, ei ole yhtään. Että on tehty moottori yksi tässä Lahden historiikin jälkeen ja vetoakseli on katkaistu kerran ja sellaista pientä murhetta. No, ainakin päällisin puoli näyttää, että nyt auto on kunnossa ja kai mieskin nyt iskussa on. No joo, kai se joku perusvauhti on jäljellä vielä. Mitä luulet, se haaste tälle vuodelle olla nopea eskortti, niin se on aika kova haaste. Ei pysty siihen millään. Kyllä Kalle on mennyt niin kovaa, että ei pystytä vasta. Uskoitko sä, että jollain tavalla lyötäisiin tänään kuitenkin kapuloita rattaisiin? No tänään yritetään. Tämä on ainoa mahdollisuus, kun ollaan vähän lähempään kotoon. Kalle Asikainen 84 pistettä, Krister Sjölund 5 pistettä perässä ja Petri Vihervuori 7 Sjölundista. Siinä kolmen kärki, joka on hiukan muilta karussa. Ensimmäistä erikoiskoetta kohti lähdettiin Heinolan keskustasta. Otetaan heti esimakua vauhdista ja hypätään sarjakärjen kyytiin ensimmäiselle erikoiskokeelle. Kalle Asikainen on ollut kauden yllättäjä. Monikaan ei olisi uskonut, että eskortilla voidaan ajaa voitosta, mutta Asikainen on asiasta toista mieltä. Voittaminen vaatii tietenkin äärirajoilla ajamista ja luottoa omiin taitoihin. Tie ja vähän ojaakin voi käyttää avuksi, kun auto pysyy hanskassa. Mutta tekniikalle ei paraskaan rattitaituri voi mitään. Eskortin vaihdelaatikko tekee tenään ennen aikojaan ja Asikainen putoaa pelistä pois. Sarja kakkoselle siloitellaan nyt tietä, mutta aivan putkeen ei mene Krister Sjölundillakaan. Metsikkö kutsuu kolmosella ja myös sarja kakkonen joutuu keskeyttämään. Rajua karsintaa heti kilpailun alkupuoliskolla. Sarja kolmonen pysyy tiellä ja tekniikkakin kestää. Petri Vihervuori kellottaa kartturinsa Jarno Mannertien kanssa ykköselle kolmanneksi parhaan ajan. Kakkosella autokunta on neljänneksi vauhdikkain, kolmosella vauhti on toiseksi parasta. Muiden sählätessä Vihervuori nousee johtoon ennen taukoa. Sarjassa neljäntenä oleva Tomi Mäkinen on 10 kilometrin mittaisella avauserikoiskokeella seitsemänneksi nopein. Seuraavalla Mäkinen jää vähän kauemmas kärjestä, mutta edestä putoilee kilpakumppaneita pois ja Mäkinen on tauolla viidentenä puolen minuutin päässä Vihervuoresta. Jussi Nordbergin alku on aika varovainen. Hän jää ykkösellä lähes 20 sekuntia ja sijoitus on 16. Kakkosella alkaa meno vähän maistumaan ja Nordberg on siellä yhdeksänneksi nopein. Eroa kärkeen tulee 10 sekuntia. Kolmonen menee jo lähes kärkivauhtia. Nordberg on tauolla kahdeksantena.
Juha-Pekka Suuronen on ensimmäisellä erikoiskokeella neljänneksi nopein ja eroa kärkeen kertyy 7 sekuntia. Saman verran tappiota tulee toisellakin pätkällä. Aamupäivän pisin pätkä eli kolmonen osuu hyvin. Suuronen kellottaa 1.5 sekunnin pohjat ja nousee toiseksi 2.5 sekunnin päähän vihervuoresta. Mika Ruohio mahtui sarjassa vielä 10 sakkiin. Ykkönen menee 5. nopeiten 8 sekunnin erolla pohjiin. Tilanne säilyy samana myös toisella erikoiskokeella. Kolmosella vauhti nousee ja Ruohion sijoitustauolla on 4. Parhaiten kisan aloittaa Jonni Ruottunen. Hän tempaisee 1.5 sekunnin pohjat. Kakkonen menee samaan syssyyn ja Ruottunen on 2 pätkän jälkeen jo 11 sekunnin johdossa. Nälkä kasvaa. Ruottusella on nyt mahdollisuus ottaa tukevasti keulapaikka haltuun. Mutta jarrutuksessa auto sammuu ja tie vie pellolle. Hyvin alkanut kisa menee pilalle. Matka pääsee jatkumaan, mutta kolmosella tulee takkiin yli 1 minuutti, joten Ruottunen putoaa viimeiseksi. Kaudella 2017 junnujen toiseksi ajanut Tuomas Välilä ei viime vuonna sarjassa esiintynyt. Välilä on avaus erikoiskokeella 13, seuraavalla 10, ja kun 3 erikoiskoetta on ajettu, löytyy Välilä sieltä 9. Timo Tasanko laittaa pelit vinoon ja on 1.8 nopein. Toinen erikoiskoe ei luista yhtä hyvin ja sijoitus on 12. Vähän parempaa on tarjolla taas 3. ja Tasangon sijoitustauolla on 7. Huomattavasti rauhallisemmin nypyn ylittää Tuomas Palmi. Tässä ei turhaa reuhata ja kello tykkää. Palmi on 2. toiseksi nopein, 3. sijoitus on 5. Tauolla Palmi on 3. 6 sekunnin päässä johtavasta vihervuoresta. Tauolla ollaan ja johtopaikka. Yllättääkö? No kyllä se vähän yllättää, mutta että vähän tavallaan siinä kun näki, että Asikai keskeytti ja Kille ajoi ulos. Että vähän tiesin, että ei kovin kaukana kärjestä enää ollut. Hyvin on tullut kyllä. Miltäs muuten toi kisailu on vaikuttanut? Onko ollut liukasta? No liukasta on vähän, että luistaa siellä täällä ja pikkutiet on tosi irtonaisia, jotenka siellä ei pidä yhtään pyörä, mutta ei nämä ole helpot tiet ajaa, että teknistä tietähän on, että koko ajan on käännettävä joku. No mitäs nyt sitten tauon jälkeen 2 pätkää jäljellä ja nyt lähdet sitten auraamaan latua? Mitäs luulet, mitä siitä tuo tullessa? En tiedä, ei se huonone siitä eikä parane varmaan kuin pää pysyisi kasassa. Kolmosella pohjat ja sitä myöten ollaan 2. sijalla tauolla. Miltä se on meno maistunut? Kyllähän se hyvältä on maistunut. Ei siinä ole mitään. Siinä nyt on vaan noita kovia jätkiä puottanut eestä, mutta ei se mitään. Koitetaan jatkaa samaan malliin. Onko se niin, että myös 4. ja 5. pohjat ja noustaan aina voittoon asti? Joo, kyllähän se tavoite olisi ja sitä yritetään, mutta yrittää muutkin, niin katsotaanhan nyt kuin käy. Onko omassa vielä reserviä? Ei kauheasti ole. Se on välillä nyt, siellä on välillä aika pirun liukkaita paikkoja, että välillä vähän liitelee turhankin paljon, mutta koitetaan nyt mennä näillä ja katsotaan mihin se riittää. Tällä kertaa ei ajeta nuotista vaan ilman nuottia, mitenkäs kisa on mennyt? Aivan uskomattoman jännittävästi. Että onhan se ihan erilaista jahtaisi pitkästä aikaa pimeeseen, kun ei ole yhtään mihin tukeutua. Tosiaan, mutta kelloja kun katselee, niin erittäin hyvin mennyt. 3. sija ja suurin piirtein 5 sekuntia kärkeen. Onko vauhti yllättänyt? Joo, siis tosiaankin positiivinen yllätys. Et mä just mietin tuossa tässä pitkällä siirtymällä, että pitääkö ruveta ajaa niin kuin jatkuvasti taas pimeeseen, että tämähän sujuu paremmin näin. No, ei kuitenkaan ilman huolia. Nyt ollaan tauolla ja vähän autoon tehdään jotain. Mikä se on vielä? Pakosarja meni 6. poikki, että katsotaan, jos se saataisiin jollain parsittu, että päästäisiin jatkaa. Että ei viittisi nyt tähänkään jättää. Mitä luulet, jos kaikki tulee kohdilleen, niin 5 sekuntia kärkipaikkaan himottaisiko?
Totta kai se aina himottaa. Mika neljäs ja tauolla ja 8 sekuntia kärkeen matkaa. Aika tiukkaa on taisto. No joo, yllättävää tiukkaa. Yllättääks tää oma sijoitus tähän mennessä? No vähän se silleen, että sen verran ollaan siellä sössitty tuolla reitin varressa. Että jossain kohtaa on ilmeisesti sit onnistuttu. No se kuulostaa silleen, että loppuleikki kun edessä, niin Ruohio taitaa vielä hyökätä, jos kaikki menee nappiin, ihan voittotaisto. No toivotaan. Kimmo, sarjanjohtajana Heinolan teille, millä mieli? No hyvillä mielillä, että eipä tässä mitään. Pannaan kaasupohjaa ja katsotaan, mihin se tänään riittää. Sarjasta on ollut taukoa, mutta ajotaukoa ilmeisesti ei niinkään paljon. No me oltiin vetomiehissä. Pari pätkää päästiin ja se jäi siihen, että kyllä on vähän ruosteessa nyt ranteet varmaan, mutta en mä tiedä. Onhan sitä tässä tullut ajeltua ja saadaan sitä täällä ajella. Minkä saisit tietää tänään on kilpailijoille luvalla? No mä veikkaan ihan makeet. Kyllä aika teknistä ja sitten välillä löytyy tosi nopeita osuuksia. Ja kyllä mä ihan hyvä fiilis oli ja jäi ihan hyvä maku nuotista ja silleen. Kyllä me aika yritetään mennä luja. Hyvä fiilis. Sarjassa hyvä sijoitus, kun lähdetään Heinolan kisaan. Joo, onhan se. Vähän se tilanne vielä muuttuu sitten, kun otetaan yksi kisa pois. Mutta kovaa pitää kuitenkin ajaa. Niin, sultakin se vaatisi varmaan nyt pikkuhiljaa niitä parhaita onnistumisia. No joo, nyt saisi tulla. Vähän pitäisi kiristää vauhtia tässä vielä seuraavassa kisassa. Niin jos sitten, katsotaan. Onko tehty asioita sen eteen, että mies olisi tänään parhaassa iskussa? No kyllä mä kävin ajamassa yhden historiikkiralliin tässä ja vähän reenattu nuotitusta ja kaikkea, jos vähän tulisi vauhtia lisää. Eli toiveikkain mieli? No kyllä ainakin tässä vaiheessa. Kesän avauksessa voiton melkein sai maistella jo kielen päällä, mutta ei se sitten ihan tullut. Joo, kyllä se oma tössy meni, että ei maha minkään. Tänään pitää yrittää korjata se. Mikäs on ne lääkkeet tosiaan, millä tänään Heinolasta voitto otetaan? Täysillä lähdetään menee ja katsotaan sitten mihin se riittää. Milläkäs vaikutti tiestö tämän vuoden Heinolan rallissa? Aika vaativaa on, mutta hienoa ajaa kyllä. Kyllä mie tykkäsin siitä kyllä. Onko se Bemarin tiestö? Kyllä mie uskoisin, se sopii. Eli aika toiveikas Paavilainen lähtee tänään reitille. Kyllä joo. Kimmo Lindén on nuottiluokan selkeässä johdossa, Jaakko Ollikkala toisena, Niko Mäkinen kolmantena ja toiveikas Paavilainen Hellströmin ja Hiipakan kanssa tasapisteissä. Tästä tilanteesta kisan kimppuun. Lähdetään Kimmo Lindénin kyytiin. Nuottaja Lindénille lukee Kari Kemppinen. Ykkösellä Lindén saa takkiin 12 sekuntia, toisella eroa kärkeen kertyy 13 sekuntia. Ennen taukoa ajetulla kolmosella Lindén ajaa kuudenneksi ja tauolla sarjajohtajan sijoitus on 7. Kärki on 1,5 minuutin päässä. Sarjassa toisena olevalla Jaakko Ollikkalalla ei ykkönen ihan osu, eroa kärkeen tulee peräti 43 sekuntia. Vauhti paranee reilusti toisella erikoiskokeella, Ollikkala on siellä 11. Kolmosella nousu jatkuu, sijoitus on tauolla 10, mutta eroa kärkeen on jo yli minuutti. Tie riittää Juha Paavilaiselle nipin napin. Ykkösellä ja kakkosella Paavilainen jää kärjelle saman verran 6 sekuntia. Tässä vaiheessa sijoitus on 4, mutta kolmosella autoon tulee vikaa ja Paavilainen joutuu keskeyttämään. Tasapisteellä neljäntenä sarjassa ollut Markus Hellström kellottaa ykköselle 6. parhaan ajan. Kakkosella vauhti riittää 7. Kisan alkulenkin päättävä kolmonen tulee parhaiten, Hellström on 3. nopein. Tauolla viime vuoden sarjakakkonen on 4. Sen verran sarjan kärkikymmeniköstä oli Heinolan kisassa poissa, että seuraavana reitillä on 7. oleva Marko Haapsaari. Ykkösellä aika on 3. nopein, sama tilanne on kakkosella. Kolmosen jälkeen Haapsaari on toisena 11 sekunnin päässä kärjestä. Anssi Valkonen tulee myös hyvin. Härmäläinen on kisan avauserikoiskokeella 2. nopein. Kakkonen ei tule aivan yhtä vauhdikkaasti, sijoitus on 6.
Kolmosella löytyy paras isku. Valkonen tykittää 15 kilometrin pätkälle 10 sekunnin pohjat ja nousee kisan kärkeen. Kimmo Rooster tulee ensimmäisen erikoiskokeen parikymmentä sekuntia kärkeä hitaammin. Sama vauhti on päällä myös toisella pätkällä. Kolmosella tulee vielä reilu puoli minuuttia tappiota, joten Rooster on tauolla siellä 11. Eroa Valkoseen on yli minuutti. Ilmo Larjo kellottaa ykköselle seitsemänneksi parhaan ajan. Kakkonen onnistuu paremmin, eroa pohjiin tulee 5 sekuntia ja sijoitus on toinen. Ennen taukoa ajettu kolmonen sujuu myös hienosti. Larjo nousee kokonaistilanteessa kolmanneksi 18 sekunnin päähän kärjestä. Sarjan ulkopuolinen Samuli Nevä näyttää menemisen mallia. Pari kertaa sarjassa toiseksi ajanut Nevä ajaa pohjat ykköselle ja kakkoselle, mutta kolmosella heilahtaa. Oikea yllättää ja tässä tuhrantuu aikaa. Autokin saa sen verran kipeää, että vaikka Nevä raahautuu maaliin, on kisa jätettävä kesken. Ari-Pekka Koivisto pitää laitteet tiellä. Aika ykkösellä riittää sijalle 11. Toisella pätkällä alkaa tapahtumaan ja Koivisto on neljänneksi nopein. Kolmonen menee myös kohtuullisesti, tosin ero kärkeen kasvaa puoleen minuuttiin. Koiviston sijoitustauolla on 5. Kimmo, korkein odotuksin starttaisit kisaa, mutta ei ole tainnut olla ihan sitä alkulenki, mitä toivoit. No ei se ollut, että kyllä se huomasi heti lähdössä jo, että ei saatu vaan ihan semmoista. No tavallaan ajota, että se on välillä ollut ihan ok ja ei me nyt mitään isompi olla munattu, mutta ei ollut saanut vaan pyörää pitämään sillä lailla ehkä, mitä olisi toivonut. Että mutta me tehdään nyt muutoksia ja kyllä me vielä täältä isketään kopran lailla, uskokaa täälläkin. Tosiaan puolet kisastahan on vielä jäljellä, EK-kilsoja on tosi paljon, eli aika moisiin muutoksiin on vielä mahkuja. On, joo. Kyllä me tästä yritetään painaa ja katsotaan nyt mitä tapahtuu, mutta ihan hyvillä fiiliksillä ja uskon kyllä, että saadaan vähän pötköä pesää lisää. Hyvä isku sitten löytyi viimeistään tuolla kolmospätkällä ja sitä myöten mennään kisan johtoon. Miltä se on maistunut Heinolan tie? Ykkönen, kakkonen tosi liukas alustaa, vähän säädettiin, saatiin lisää vetopitoa, jotta oli kolmosella muutenkin parempi pito. Pito pyörisi, niin rupesi rattaa pitämään. Ja sitä myöten tosiaan hyvä kellotus. Kuinka luottavainen olet loppukisan suhteen? No sanotaanko näin, että ei tästä kohtaa kautta oikein voinut luottaa vielä yhtään, kun on joka kerta joku paikka mennyt särki, mutta toivotaan, että nyt kestäisi. Toinen siellä tauolla, yllättääkö? No ehkä vähän. Tässä alkukauden mittaan on nähty, että niitä hyviä suorituksia on tullut tämän tästä, mutta sitten se tasaisuus on puuttunut. Tänään kuitenkin on menty alusta asti hyvin tänne tauolle. Missäs nyt on se salaisuus, että on löytynyt hyvä rytmi? No se on varmaan tuo nuotti, että saa pikkuhiljaa osumaan kohdalleen. Ja auto, jos se vaan toimii. Ja nyt on tuntunut toimivan. 2 pätkää edessä, 11 sekuntia kärkipaikkaa. Lähdetäänkö sitä tavoittelemaan vai pyritäänkö vaan pitämään asemat? Pyritään pitämään asemat nyt. Neljäntenä tauolla aika kovaa, niin muut edessä menee. Menee aina kovaa, joo. Niin ne pitää mennäkin. Aina kun johdetaan, niin pitää olla kova ajan. No, ootko ollut omaan ajoon tyytyväinen? No sanotaan, että joo, semmoinen perusajo. Että ei ole vielä mitään semmoista, semmoista pöljäpäivää ei ole tullut. No, 2 EK:ta aikaa tehdä pöljäpäivä ja nousta vaikka kärkeen 19 sekuntia. Kai sen eteen jotain on tehtävissä. On, ja eikö tauolta yleensä rallit ole alkanut? Näin se taitaa olla, ja kuten sanottu, rallihan on kestävyyslaji, maalinkin pitää päästä. Joo, siellä ne oikeasti ne pisteet jaetaan, niitä pisteet nyt, et kyllä me enemmänkin niin kuin sitä sarjaa on pakko ajatella, jos me enää siellä ylhäällä olla. Et alussa pohja-ajaminen järkyttävän riskin, niin se ei välttämättä ole niin kuin se, mitä haettiin. Eli nyt maali ja sitten nähdään, missä ollaan. Kyllä. Onko se tänään niin, että voitto taskuun ja mestaruus kotiin? No yritetään ainakin, mutta kovaahan sillä saa pottaa menemään, jos sitä meinaa. No, kesätauko on niin sanotusti takana, mutta välissäkin käytiin vähän ajamassa. No joo, vetomiehissä käytiin kurvailemassa, ei päästy kuin kolmospätkälle, kun siellä kokeiltiin sitten Metsähallituksen kaislikoita, niin se jää vähän keskeiseen leikki, mutta siinä ne reenaamiset sitten onkin tältä kesältä.
Eli autoakin on saanut laittaa kuntoon, no, onko niin, että mies ja auto on nyt iskus? No kyllä joo, ei kyllä kerännyt yhtään testaamaan, mutta eiköhän tää toiks. Nelivetoisissa Jari Puntanen on selkeässä johdossa. Pekka Karjalainen pitää kakkospaikkaa 14 pisteen päässä ja Juha Koljonen on kolmantena. Jari Puntasen komennossa lähdetään nelikkojen kisaan. Ykkösellä Puntanen on letkan hännillä, eroa kärkeen tulee puoli minuuttia. Kakkosella vauhti on jo parempaa, mutta sijoitus edelleen kuudes. Kolmosen jälkeen Puntanen on 55 sekunnin päässä kärjestä. Sarjakakkonen Pekka Karjalainen tuo Subarunsa avauserikoiskokeilla toiseksi, mutta kakkosella matka katkeaa. Huomiolla merkatun nypyn ylitys menee väärää linjaa ja tähän lentoon päättyy Karjalaisen matka. Kymmenen kilometriä pitkän ykköserikoiskokeen nopein on Jari Kuikka. Kakkosella Kuikka jää toiseksi, tosin vain puolentoista sekunnin erolla. Kun kolmoselle tulee taas nelikkojen pohjat, johtaa Kuikka tauolla 20 sekunnin turvin. Maailman kaikkien aikojen menestyneen enduro-kuljettaja Juha Salminen jää ykkösellä pohjista 14 sekuntia. Kakkosella eroa pohjiin tulee vain 3 sekuntia. Kolmosella sijoitus on toinen, mutta ero kärkeen kasvaa. Salmisen taukosijoitus on kolmas. Seuraava Subaru-pilotti on Matti Latvala. Ensimmäinen erikoiskoe tulee kolmanneksi parasta kyytiä, eroa Kuikan pohjiin kertyy 12 sekuntia. Seuraavalla Latvala pamauttaa pohjat ja nousee kisassa toiseksi. Kolmosella Latvala jää muutaman kymmenyksen Salmiselle, mutta pitää kokonaistilanteessa kakkospaikan. Tähän mennessä aika onnistunut Heinolan visiitti. Joo, kyllä tavallaan. Yöllä nukuin jostain ihmeen kumman syystä, niin silmä auki työnyä vasta ja tällä oikean puolen silmällä niin mä en näe mitään. Että tavallaan yksi silmä sen ajelin tuo, mutta luistaa se ajo siltikin näkyy, kun ei keskity siihen silmään liikaa. Kohtuullisen hyvin, parikymmentä sekkaa johtomarginaalia. Antaako se hengittämisvaraa loppulenkille? No ei oikeastaan, kun mua kiinnostaa toi koko kilpailuvoitto, että toi valkoinen siellä taitaa olla vähän edellä mua, niin katsotaan, jos noilla syheröillä päästäisiin valkoisen etupuolelle, mutta sen kanssa niin kuin kilpaillaan tuossa. Eli motivaatiota riittää? Joo, kyllä. Tauon jälkeen oli ajettavana vielä kaksi pätkää, pituutta yhteensä 26 kilometriä. Jari ja Tomi Puntanen olivat tauolla viidentenä, heidän sijoitus pysyy maaliin saakka. Puntanen ottaa toiseksi korkeimmat sarjapisteet ja on jo lähellä mestaruutta ennen kauden viimeistä osakilpailua. Juha Salminen lähestyy edellään olevaa Matti Latvalaa. Eroa viimeiselle pätkälle lähdettäessä oli vain 3,3 sekuntia. Salminen lataa vitoselle nelikkojen pohjat ja nousee nyt Latvalan edelle. Latvala vastaa. Hän tulee viimeisen ekon kuitenkin 7 sekuntia Salmista hitaammin ja putoaa vajaan 3 sekunnin erolla kolmanneksi. Jari Kuikka lähti tauolta selvässä lähes puolen minuutin johtoasemassa eikä joutunut enää pistämään parastaan. Neljännelle erikoiskokeelle tulee kuitenkin vielä 5 sekunnin pohjat. Kisan päätöspätkä menee Salmisen nimiin. Kuikka hallitsee tilannetta ja pitää eron muihin riittävänä. Voitto tulee lähes puolella minuutilla. Tänään voitto, joka ainakin ulospäin näytti melko vaivattomalta, mutta oliko se asia niin? No ei se ihan niin ollut, että tosiaan, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin yksi silmäisenä tuli ajettua tämä ralli, että toisella silmällä näkyy sumeena kaiken, että vähän haastetta asetti se ja auto toimi nyt tällä kertaa hyvin, ettei siinä sen puolesta ainakaan, mutta joo, semmoista varovaista ajoa paikotelle, mutta oli sen vähän yritystäkin. Ykkönen oli tosi hieno, siitä mä nautin, ja kakkonen ja kolmonenkin ihan jees, mutta noista kahdesta viimeisestä en oikein päässyt. Toki sinne tuli kyllä huono nuottikin mulle. Mutta. No tämä merkkaa kuitenkin sitä, että pieni mahdollisuus jätetään jopa siihen mestaruuteen. Se toki vaatii voittoa viimeisestä kisasta, mutta varmaan on panostettava sinnekin. No näköjään, jos se kerran pisteet mahdollistaa sen, niin täytyy sitten panostaa siihen viimeiseen. Kausi lähestyy loppua ja niin se vaan on, että mestaruus on jo toiseksi viimeisessä osakilpailussa katkolla. No niinhän se on, että täytyy tarkkailla, miten muut menee, että mikä siellä riittää.
Onko se niin, että kolmas sija jos tulee, niin sillä on jo sitten ihan täysin varma mestaruus tänään? No sillä en mä oon laskenut, mutta voihan se olla, että mä oon laskenut väärinkin. Joka tapauksessa hyvältä näyttää. Minkälainen fiilis on nyt kisan alla? No ihan hyvä, että seurataan miten tää menee. Eli tänään on semmoinen tarkkailukilpailu? No tää on varmaan semmoinen. Ei ole pakko voittaa. Mestaruuden kannalta tänään on pakkovoiton paikka. Niin on. Ja Kytölä ei saisi olla kolmatta sijaa parempi. No, Kari vähän puheli, että tänään hän meinaa tarkkailla. Onko se niin, että nyt se iskun paikka tosiaan on? No joo, kyllä ainakin pitää yrittää sitten. Mutta se Karin tarkkailu kyllä tiedetään. Eli alusta asti mennään täyttä? Joo, totta kai. Ei se sanoo vaan. No, mikä se on se taktiikka, että tänään Hirvijärvi on ykkönen? No, se me tarkkaillaan. Mitalin kiilto silmissä lähdetään pari viimeiseen kilpailuun. Kyllä, koitetaan. Nyt kolmas ja onko siitä petraamista ylöspäin täällä Heinolassa? Koitetaan nyt Lasse ottaa kiinni. Minkälainen muuten tuntuma? Vähän epäonneekin mahtunut tähän väliin. No joo, 2 viikkoa aika kaatus. Et ei ole metriä sen jälkeen ajettu. Et voi olla, että ajaminen on vähän hakustensiksi, mutta toivotaan nyt, että... Eli ainakin silleen, että tauolle katsellaan ja sitten kiristellään. Niin, koitetaan. Kari Kytölä on jahtaamassa mestaruutta, Lasse Hirvijärvi on 16 pisteen päässä ja Petri Reunanen majailee kolmospaikalla. Kuusi kertaa senioreiden mestaruuden voittanut Kari Kytölä on ollut koko kauden takuuvarma ja voittanut jokaisen osakilpailun. Murskaavaa kautta ajava Kytölä on kakkosella ja kolmosella nopein ja johtaa tauolla 20 sekunnilla. Kytölän takana sarjassa kakkos- ja kolmossijoja nakutellut Lasse Hirvijärvi on avausekolla 10. nopein. Kakkosella vauhti paranee ja sijoitus on 6. Kolmonen tulee vieläkin paremmin ja Hirvijärvi on 5. Tauolla sijoitus on 3. Sarjakolmosen Petri Reunasen kausi on ollut nousujohteinen. Pisteitä on ropissut jokaisesta kisasta. Edellisessä osakilpailussa Toivakassa tuloksena oli kakkospaikka. Nyt ei ole pisteitä tulossa ensimmäistäkään. Autossa on vikaa ja Reunanen joutuu keskeyttämään. Sarjassa neljäntenä 14 pisteen päässä pronssista oli Jari-Pekka Lehtonen. Hänelle siloitellaan nyt tietä Reunasen pudottua pois pelistä. Lehtonen on 1:llä 8. nopein, 2:lla eroa Kytölän pohjiin tulee vain 3 sekuntia ja Lehtonen on 2. nopein. Tauolla sijoitus on 5. 6. sarjassa oleva Pekka Ripatti tuo korollaan näyttävässä luisussa. 1:llä aika riittää 12, seuraavalla tulos on parempi 9. 3:lla on vaikeuksia ja aika on koko porukan heikoin. Ripatti jatkaa, mutta kisa on pilalla. Volvo-kuljettaja Tero Nikkinen on sarjassa 7. Nikkisen 1. menee 6. parasta vauhtia, 2:lla tulos paranee 1. 3:lla Nikkinen on 3. nopein ja taukotuloksena on hyvityssekunnit laskettuna 8. Kai Hukkanen oli sarjassa 10. Kisan ensimmäinen erikoiskoe onnistuu. Hukkanen kellottaa sinne 2,5 sekunnin pohjat ennen Kytölää. 2:lla sitten lyödään pelit parkkiin sen verran raskaasti, että kisa on lopulta jätettävä kesken. Seppo Korhonen työntää etuvedolla kärkivauhtia. Ensimmäiset EK:t sujuvat 4. nopeiten, 3:lla tappiota tulee pohjiin 8 sekuntia ja se on senioreiden 2. paras kellotus. Kokonaistuloksessa hyvitysten jälkeen Korhonen on tauolla 2. Rennosti Volvoaan taittelee Jarmo Mustonen, senioreiden ikähyvitykset laskettuna Korhonen on tauolla hyvissä asemissa 4. 3 pätkää ajettu, 2 pohjat, 1 toinen sija ja johtopaikka tauolla. Melkomoista tarkkailua. No joo, niin kuin mä sanoin, niin täytyy vähän tarkkailla, mutta maittaa menokin vähän paremmin, kun iskarit huollettu ja tuntuu tosi paljon paremmalta. Että pito tuntuu olevan, että ei mulla koneessa oikein riitä tehokaa.
Eli voi niin kuin hymyssä suin lasketella? No, periaatteessa voi kyllä, mutta täytyy olla varovainen, ettei innostu liikaa. No, tällä sijoituksella, jos maaliin tullaan, niin se merkkaa sitä, että taas yksi mestaruus olisi tulossa säkkiin. Lähdetäänkö varmistelemaan kahdelle vikalle vai sama rytmi? No, varmaan sama rytmi, että voi olla, että pikkusen katsotaan enemmän. Niin. Taululla toisella sijalla ja aika hyvällä iskuetäisyydellä, jopa ihan voitosuhteen. No joo, kyllähän tuo kytölä menee niin kovasti keulilla, että ajellaan vaan perästä. Mitenkä jos Kari lähtee varmistelemaan, niin meinaatko iskiä vielä kahdelle viimeiselle? No se on sitten toinen juttu, että jos niin käy, niin kyllähän sitä kai kaasupohjassa mennään. Eli ei ainakaan lähdetä varmistelemaan? Ei missään tapauksessa. Kolmas sija tauolla, tyydyttääkö? No joo, meillä on ollut tuon ajettavuuden kanssa vähän probleemaa. Se ei suoralla meinaa mennä suoraan ja kyllä se on pakko tyydyttää. No, eteenpäin jonkin verran matka, mutta ainakin varmaan tuo toinen sija olisi vielä haarukassa, jos auto saadaan kondikseen. Joo, kuka siinä toisen on, mä edes tiedän. Korhosen Seppohan siellä toisena ja olisiko 6 sekuntia ero? Alright, no se olisi mahdollista. Jos me saadaan vaan tuo kamperi tuonne eteen, niin sitten se on mahdollista. Mutta taitaa niin, että Kytölän Karin kyytiin ei tänäänkään ole mahdollisuutta. Ei ole, ei todellakaan ole. Tero Nikkinen oli tauolla 8. Vauhti paranee loppua kohti ja Nikkinen nostaa itsensä 5. Kärkiaikoja ajellut Jari-Pekka Lehtonen oli 2. toiseksi nopein. Tauolla sijoitus oli 5. Kahdelle viimeiselle erikoiskokeelle Lehtonen ajoittaa hyökkäyksen, joka tuottaa tulosta. Kilpailun viimeiselle pätkälle syntyy 2 sekunnin pohjat ja Lehtonen nousee lopputuloksissa. Lasse Hirvijärvi paini tauolla auton vikuroinnin kanssa, silti aika on 4. toiseksi paras ja 3. paikka vaihtuu 2. sijaan. 4. jälkeen Hirvijärvi on edelleen selkeästi 2. ja kun viimeinenkin pätkä onnistuu, Seinäjokinen nousee kisassa 2. Toisena ollut Seppo Korhonen epäonnistuu tauon jälkeisellä 4. ja sijoitus putoaa 1 sijan. Viimeiselle erikoiskokeelle jää liikaa parannettavaa ja vaikka Korhonen ajaa sinne 2. parhaan ajan, on lopputuloksena 4. sija. Lehtonen nousi Korhosen ohi 3. Kari Kytölä mietti tauolla, pitääkö vielä iskeä vai katsellaanko muiden menoa. Varmistelusta ei ole tietoakaan 4. Kytölä ajaa sinne 13 sekunnin pohjat. Viimeisen erikoiskokeen varmistelu ei vaikuta suuntaan eikä toiseen. Kytölä ottaa murskavoiton ja 7. mestaruuden. Tänään taktiikka piti olla tarkkailen mestaruuteen vielä mitä? Keulaa ja karku. No niin, ja se piti olla, mutta auto tuntui piru hyvältä nyt, kun on iskarit huollettu. Ja kiitos siitä Lahteen. Niin meno maitti tosi hyvin. Että. Ja läpi koko päivän oikeastaan taisi olla niin, että viimeinen pätkä oli enää se, missä sitten varmaan tosiaan niin kuin varmisteltiin. No varmisteltiin, mutta ei hirveästi. Että tuntui, että oli niin hyvä pito, että oli nautinto ajaa vielä viimeinenkin pätkä, ettei ihan hirveästi varmisteltu. No, miltä se tuntuu 7. mestaruus? Se on aika harvinaista. No se on, mutta en tässä nyt osaa sanoa. Täytyy joskus, niin kuin mä sanoin viimein, että vanhana ukkona kiikkustuolissa miettiä, miltä se tuntuu. Märkä on ollut keli tänään matkan varrella, mutta niin myöskin maalissa. Sarjan johtopaikka, kun 2 kilpailua vielä jäljellä. Milläs mieli Heinolan teille? Ihan hyvillä mieli. Toivottavasti ei saada vettä vaan oikein. Mikä siinä vesisateessa pelottaa? Eikö se ole vähän vemarille myrkkyä, että pienemmät autot menee silloin lujempi. No, onko muuten luotto minkälainen? Lähdetäänkö tavoittelemaan voittoa vai vaan hyvää sijoitusta? No aina me voittoa tavoitetaan, mutta en tiedä. Nähdään iltapäivällä. Eli tavallaan vähän luettavissa rivien välissä lähdet vähän varmistelemaan sitä, että isot pisteet tulisi joka tapauksessa kotiin. No joo, ei nyt viitti mitään oikein hulluakaan tehdä, että koitetaan päästä maaliin ja katsotaan mihin riittyy. Ajotuntuma on pidetty kesän aikana aika taajaan yllä. No joo, ihan hyvin on tullut kilsaa koko kesän aikana, että on päästy aika paljon ajaa. Ja sen kautta varmaan aika luottavainen mieli lähtee sitten tämän kertaisen kilpailuun. No on joo, tulokset on ollut ihan hyviä ja
auto on toiminut mukavasti, niin tänään on ihan hyvä fiilis lähteä ajamaan. Onko se niin, että voitto on se tavoite, mitä ainoastaan lähdetään tavoittelemaan? No kyllä, me tänään lähdetään voittoa hakemaan. Koitetaan saada nuo keltaiset itselle petää vielä oviin. Niin. Eli mestaruus mielessä? Kyllä. Mitenkäs Matias, tänään lähdetkö haastajana vai voittajan suosikkina matkaan? No, aina sitä vuotosta lähdetään ajamaan kyllä, että kylläkään se tänään pitää yrittää vuotta, jos meinaa. Että... No, vauhti on ollut kyllä kohillaan, siitä ei ole mitään sanomista. Onko Heinolan tiet millä tavalla tuttuja? No viime vuonna oltiin ajamassa silloin, että ainakin silloin oli hyviä teitä ajaa. Että ei nyt silleen enemmän ole pyöritty täällä päin. Eli jonkinlainen luotto on? No kyllä, että hyvät tiethän täällä on ollut aina ajaa. No onko ne, kenen aikoja tänään katsellaan, niin nimenomaan edessä menevät Nieminen ja Puumala? No kyllähän ne varmaan ne on siellä, mitkä on. Eillä voi mennä, jos ne menneet. Mutta luodat, että ei mene? No toivon mukaan ei menisi, mutta katsotaan miten se käy. Junnuissa on tasaista. Mestaruudesta tullaan taistelemaan viimeiseen kisaan asti. Ville Puumala vain pisteen edellä Kristian Niemistä, Matias Oksanen hyvissä asemissa kolmantena, eikä Eetu Kainulainenkaan kaukana ole. Ville Puumalan startti on hyvä, mutta ei aivan pohjien arvoinen. Ykköselle tulee kolmanneksi paras aika. Kakkosella Puumala on toinen, 8 sekuntia pohjista, mutta sen pidemmälle ei matka jatku, vaan Puumalan kohtalona on keskeytystekniikka vikaan. Kristian Niemisellä on nyt paikka iskeä, eikä sitä jätetä käyttämättä. Ykköselle tulee 6 sekunnin pohjat, mutta kakkosella tilanne tasaantuu, koska takkiin tulee 8 sekuntia. Syy nähdään Niemisen inkaarista. Pakittelujen jälkeen matka jatkuu ja järjestys palautetaan taas kolmosella. Sinne syntyy 6 sekunnin pohjat ja Nieminen on tauolla kärjessä. Niemisen niskaan ykkösellä hengittää Matias Oksanen. Sarja kolmonen jää avausheikolla toiseksi, mutta Niemisen pyöriessä kakkosella Oksanen ottaa pohjat nimiinsä. Kolmosella tappiota tulee 6 sekuntia ja kokonaistilanteessa kaksikon erotauolla on 3,7 sekuntia. Eetu Kainulainen ei alussa ihan kärkivauhtiin ehdi. Sarjassa neljäntenä oleva Kainulainen on 5. kilpailun ykkösekolla. Toisella tulee vähän enemmän eroa, Kainulainen putoaa jo 7. mutta hyvin sujuneen kolmosen ansiosta tekee nousua ja tulee tauolle kolmantena. Matias Valkonen on ykkösellä vielä kohmeessa. Eroa kärkeen tulee peräti 40 sekuntia. Kakkosella vauhti paranee, mutta vain vähän. Valkonen nousee tällä erikoiskokeella kokonaistilanteessa sijalle 20. Kolmonen menee jo paremmin, aika on 6. paras ja Valkonen nousee sijalle 12. Sarjakutonen Sami Latvanen on ensimmäisellä erikoiskokeella 6. nopein, kakkosella eroa kärkeen tulee hiukan lisää. Sijoitus on tässä vaiheessa 8. Kolmosella on omat tilanteensa, tästä selvitään ja Latvasen sijoitus pysyy pätkän jälkeen ennallaan. Seitsemäntenä sarjassa oleva Jani Rihu on ykkösellä 15. Kakkonen tullaan kovempaa ja Rihu nousee kokonaistilanteessa 10. Kolmonen onnistuu vieläkin paremmin ja tauolle tultaessa Rihu on noussut 7. Matti Rinne aloittaa rauhallisesti, ykkösen aika riittää sijalle 14. Kakkosella irronnut ohjaustehostimen hihna vaikeuttaa menoa ja 15 kilometrin mittainen kolmonen testaa jo käsivoimien riittävyyttä. Rinne on tauolla 11.
Markus Lehtosella kulkee ykkösellä kahdeksanneksi parhaiten, eroa kärkeen tulee 22 sekuntia. Toisella ekolla ero pienenee, sijoitus paranee kuudenneksi. Kolmosella Lehtonen jää ajallisesti pohjista reilut puoli minuuttia, mutta sijoitus kuitenkin paranee ja hän tulee tauolle neljäntenä. Lehtosen tapaan myös Joonas Rantanen on kilpailussa mukana sarjan ulkopuolisena, joten pisteitä ei heille ole jaossa. Rantanen nostaa vauhtiaan vaatimattomasti sujuneen ykkösen jälkeen ja on tauolle tultaessa noussut viidenneksi. Eroa kärkeen on reilu minuutti. Tänään kisa erityisen tiukka. No joo, ihan sanotaan näin, mutta kakkosella spinnattiin itse, että siinä meni aika paljon aikaa, mutta muuten kyllä ihan. No niin, ilmeisesti merkkaa myös sitä, että aika luottavaisin mieli voi mennä eteenpäin. No joo, mutta paljon pitää vielä ajaa, että pitää ajaa loppuun asti. Se on totta. Tuleeko verrattua kaveria aikaa vai onko tämä ollut sitä, että ajetaan omaa ajoa? No, on koetettu ajaa sitä omaa ajoa ja vauhti tuntuisi piisaavan nyt, jos pystytään vaan ajaa samalla loppuun asti. Melkomoista kissahiirileikkiä tämän päivän kilpailu. No joo, vähän se nyt on ollut sitä, että välillä toinen mennään kovemmin ja toinen taas. Ja johtopaikkakin on ollut hallussa, mutta nyt sitten kolmannella erikoiskokeella taas johtopaikka lipesi käsistä pari sekuntia eroa. Taitaa merkitä, että kova kamppailu loppuhenkilö. Kyllä mä luulen, että siellä vähän ehkä isompaa tietä tuo pikkusen, niin se Nieminen meni sillä sen verran kovemmin, mutta katsotaan miten käy tulla lopussa, että jos pienempää tietä, niin saatais kiinni. Uskaltako yhtään lähteä arvata, mihin päin tämä kallistuu? No en tiedä, ehkä täytyy kahtoa, että se on niin, miten lähtee ajuna kulkemaan hyvin, mutta yleensä tuo pienti ainakin vahvuus tullut meille. Mutta kaikki joka tapauksessa laitetaan peliin? No kyllä nyt yritetään, että vähän tuli liikaa nosteltua tuolla ehkä. Ihan kärkikaksikon vauhtiin ei ole ollut asia, mutta aika tukeva kolmas sija tällä hetkellä hallussa. No joo, että oli vähän probleemia. Tuossa ykkösellä auto vähän pätkiä eikä oikein käynyt ja kakkosella meni sitten ohjaustehosti, niin lakkasi toimimasta, osuttiin vähän kiveä. Ja... Mutta eipä sitä juurikaan paljon kovempaa, että kova menee pojat edellä. Että... No kuitenkin ilmeisesti näin, jos kaikki on nyt kunnossa, niin pystyy ehkä jopa varmistelemaan kolmatta sijaa. No en mä tiedä, kannattaako sitä lähteä varmistelemaan, että mennään tällä samalla nyt vaan. Pikkuhiljaa alkaa toi, tuntuu, että auto alkaa nyt toimia. Niin. Ja tulemaan tutuksen paremmin. Miten muuten, onko tiet miellyttänyt? Tiet on ollut joo ihan ok, että ei mitään vikaa. Ihan hienot tiet kyllä. Matti Rinne saa Volvon ohjauksen kuntoon ja nelosella aika on koko junnuporukan neljänneksi nopein. Rinne ajaa kuudenneksi ja ottaa luokan korkeimmat pisteet. Joonas Rantanen lähti kisan loppulenkille viidenneltä sijalta. Sama tilanne säilyy kaksi viimeistäkin EK:ta. Rantanen ajaa kutosluokassa toiseksi. Sama kaava toteutuu Markus Lehtosen osalta. Hän oli tauolla neljäntenä ja sijoitus säilyy maalilipulle saakka. Lehtonen on luokan kuusi voittaja. Taistelukilpailun voitosta on jo karannut kolmantena olevalta Eetu Kainulaiselta. Tauolla eroa kärkeen on 46 sekuntia. Palkintokorkepaikka on kuitenkin omissa käsissä, sillä matkaa taaksepäin on parikymmentä sekuntia. Kainulainen tulee varmasti kaksi viimeistä pätkää ja pitää kolmannen sijan. Taistelu junioreiden voitosta käydään johdossa olevan Kristian Niemisen ja tässä menevän Matias Oksasen kesken. Eroa tauolla oli vain 3,7 sekuntia Niemisen eduksi. Nelonen ennakoi jo lopullista ratkaisua, ero kasvaa 10 sekuntiin. Oksanen tulee myös viimeisen erikoiskokeen toiseksi parasta vauhtia, joten loppukiri ei aivan onnistu ja sijoitus on toinen sekä kilpailussa että sarjassa. Sarjassa toisena ollut Kristian Nieminen jahtasi kauden kolmatta voittoa. Nelosella ja vielä kilpailun päättävällä vitosella ajatut pohjat eivät jätä selittelylle sijaa. Nieminen on junioreiden nopein lähes 20 sekunnin erolla Oksaseen ja nousee voiton ansiosta sarjan johtoon. Voitto ja sen myötä askel lähemmäs mestaruutta. No joo, näin siinä nyt pääsi käymään. Että ihan hyvältä kyllä maistuu. Että. Tänään tauolla sanoit, että pääsit kolmospätkällä hyvään rytmiin ja vähän oli semmoinen oletus, että loppulenkki menee omalla painolla ja niin se taisi sitten olla. No joo, kyllä se meni, että nelosla alattiin vielä eilä menevä kiinni, mutta ihan hyvä aika sinnekin, että ihan hyvin tuli loppuun asti. Alkuosan kisa oli aika tiukkaa, mutta loppuosalla revitsit eroa ihan huolella, näin voisi sanoa. Mihinkäs tänään ylivoima perustui? No ihan omalla ajolla tultiin, että hyvin kyllä meni koko päivä ajollisesti, jos ei sitä kakkosen spinniä oteta lukuun. Niin. No joka tapauksessa viimeinen kisa, siellä puolitoistakertaiset pisteet, onnistuakin tarvitsee. No joo, kyllä siellä pitää onnistua, mutta lähdetään ajaa samalla lailla kuin täälläkin. Niin.
toivotaan, että tulee hyvä tulos. Tuomas Välilä oli yleisessä luokassa 9. kun lähdettiin kisan loppulenkille. Nelosen jälkeen Välilä käy 8., mutta maalissa sijoitus on taas 9. Jussi Nordberg oli parinkymmenen sekunnin päässä kärjestä 8. Nyt kuski toimii kunnolla ja Nordberg tykittää neloselle pohjat nousten kertaheitolla 3. Pohjat myös viimeiselle takaavat, että Nordberg on 3. ja 2. luokan voittaja. Yleiskilpailun toiseen sijaan jäi eroa vain 2 sekuntia. Timo Tasanko oli 7., eroa kärkeen oli 19 sekuntia. Tasanko ei ihan Nordbergin kaltaiseen loppukiriin pysty, hän putoaa 8. 3. hyvässä vauhdissa ollut Jari Lempiäinen ei aivan samaan iskuun pääse 2. viimeisellä EK:lla. Lempiäisen sijoitus on 5. ja 2. luokan 3. 5. tauolta päätöspätkille lähti Tomi Mäkinen. Kärki oli 13 sekunnin päässä. 4. ero kasvaa 0,5 minuuttiin, mutta sijoitus kuitenkin paranee. Mäkinen tulee maaliin 4. ja on 2. luokassa 2. 4. ollut Mika Ruohio ei saa kokea onnistumisen iloa, vaan 4. pätkällä tullut rengasrikko aiheuttaa keskeytyksen. Tomas Palmi oli 3., 6 sekunnin päässä 1. paikasta, mutta 4. ero kasvaa ja Palmi putoaa hurjasti hyökänneen Nordbergin taakse. Vaikeudet alkavat todenteolla viimeisellä EK:lla. Palmi kokee Ruohion kohtalon. Rengasrikko pudottaa hänet 7. Taukoa edeltäneelle 3. pohjat ajanut ja 2. noussut Juha-Pekka Suuronen oli tuon iskunsa jälkeen vain 2,5 sekunnin päässä voitosta. Suuronen jää kuitenkin 4. 5 sekuntia lisää, eikä tuosta enää onnistu nousemaan. Suuronen on 2. sekä yleiskilpailussa että 1. luokassa. Kilpailun johtoon 3. noussut Petri Vihervuori kasvattaa eroa 4. eikä pudota vauhtia viimeiselläkään erikoiskokeella. Vihervuori ajaa molemmille 2. parhaat ajat, Nordbergille menee pohjat. Vihervuori on yleisen luokan nopein ja nousee kauden 1. voiton ansiosta sarjan johtoon. Jos jotain on kauan haettu, niin tätä vihdoin viimein voitto. No niin, se on kyllä, että sitten on vähän kokeiltu monta kertaa, nyt se vasta onnistuu. No tosiaan Heinolassakin on kokeiltu monta kertaa välillä, paremmin välillä huonommin, nyt sitten oikeastaan voi sanoa jackpot. Mihin se tänään perustuu? En mä tiedä, kyllä se varmaan, no kilpaa ajattiin koko päivä, mutta Asikainen keskeytti, se vähän helpotti sitä, mutta en tiedä, kai hyvä päivä vaan ajaa ja osu kaikki hommat nappiin. No, voitto totta kai tärkeää, saadaan uusi nimi voittokirjoihin, mutta tämä samalla merkkaa sitä, että nythän mestaruuskin on ihan mahdollinen. No niin, se on, että varmaan viimeiseen kisaan on lähettävä, vaikka oli vähän etten lähtisi, mutta kyllä varmaan täytyy nyt lähteä kokeilemaan sekin vielä läpi. Niin, harvoin sitä pistejohtaja jättää lähtemättä. Niin, näin se varmaan on. Miltä muuten, jos vielä lyhyesti summaat, niin mihin tämä päivä ratkesi? No ehkä se siinä, kun lähdettiin sinne ylemmäiseen, niin siellä kun pystyi ajaa hyvän ajan suurosta vastaan, niin se ehkä pelasti tämän, että se tiesi jo, että on mahdollisuuksia tähän, että se ei enää tule ohitte sieltä, kun 7 johdettiin vähän reilu tuohon viimeiselle lähtiessä, niin silloin se niin kuin varmisti. Vielä medialle poseraamiset ja käsipäivää katon yli ja ei muuta kuin kontin palkintojen jakoa. 2 viimeistä EK:ta edessä, ajettavaa on vielä 26 kilometriä.
Kaksivetoisten nuottiluokassa siellä 11 oli Kimmo Roosted. Nelosella ja vitosella sijoitus heilahtaa reippaasti parempaan suuntaan. Roosted nousee 8. Ja Kollikkala nousee kohisten. Hän harppaa 10. sieltä 5. ja voittaa luokan 7. Tasaisuus on ollut valttia. Ollikkala on ollut kauden aikana 3. luokan 2. Kauden ensimmäinen luokkavoitto maistuu ja Ollikkala siirtyy kaksivetoisten nuottisarjan johtoon. Sarjan johdossa Heinolaan tullut Kimmo Lindén oli 7. Hänen voittohaaveensa karisivat rengasrikkoon. Sarjakärki joutuu keskeyttämään ja putoaa 4. Jari Kilman oli 6. tauolla. Nelosella hän jää 20 sekuntia pohjista, mutta nousee 4. Muiden epäonni koituu Kilmanin onneksi. Hän nousee vielä viimeisen erikoiskokeen hyvän vedon ansiosta 1 ja on lopulta 3. 5. ollut Ari-Pekka Koivisto ei näe maalia. Hän ajaa ulos viimeisellä erikoiskokeella ja joutuu täyttämään keskeytysilmoituksen. Sarjassa 4. ollut Markus Hellström pitää samaa sijaa tauolla. Seuraavalle ekolle tulee 3. paras aika ja sijoitus paranee 1. Viimeiselle pätkälle lähdettäessä selusta on melko turvattu ja Hellström tuo autonsa varmasti maaliin. Se kannattaa, sillä Hellström nousee 2. sekä kilpailussa että sarjassa. Ilmo Larjo oli tarrannut 3. sijaan, eroa taaksepäin oli vain 1.5 sekuntia. Larjo sortuu kuitenkin 4. ulosajoon ja kisa loppuu siihen. 2. oli Marko Haapsaari, eroa kärkeen 11 sekuntia. Mutta auto ei toimi 5. Haapsaari saa yli 1 minuutin takkiin ja putoaa 4. Anssi Valkonen otti kisan komentoonsa 3. Valkonen ajoi sinne pohjat, paras aika syntyi myös 4. Tässä vaiheessa ero vielä 2. olleeseen Haapsaaren oli kasvanut 19 sekuntiin, joten viimeisellä olisi jo varaa varmistella. Valkonen ajaa myös sinne pohjat ja voittaa lopulta yli 1.5 minuutilla. Todellista balsamia haavoihin tämä Heinolakisa. Ehdottomasti. Kyllä tätä on koko vuosi haettu ja on vastustanut, niin täytyy olla kyllä kiitollinen huollolle ja sitten kerrankin kaikki natsas. Niin huollolle iso kiitos. Sitä haettiin jo Jyväskylässä, että saisi ne palkinnon siitä, mutta ne sai sen nyt täällä. Tosiaan tänään luokan nopea ja samalla koko kisan nopein. Siitä vielä semmoinen pieni ekstra bonus. On ensimmäinen yleiskisan voitto, niin kyllähän se tässä porukassa tuntuu aika makialta. Mites muuten summaisit tämän päivän kilpailu? 1. ja 2. oli ne liukkaa pätkät. Säädettiin alustaa ja saatiin paremmaksi ja ajotökkiin niissä. 3. tuli sitten hyvin ja 4. ihan ok ja 5. sitten koiteltiin ajella maaliin, mutta saatiin siihenkin vielä ihan hyvä aika. No tänne tosiaan nyt se onnistuminen merkkaa samalla sitä, että mestaruustaistoon noustaan vähän niin kuin varkain taas mukaan, kun viimeisestä kisasta on ne 1.5-kertaiset pisteet. Kyllä joo, ei sitä sarjaa voi vielä niin kuin kesken jättää, että pitää loppuun asti taistella niin kauan kuin on teoreettiset mahdollisuudet. Anssi Valkonen ja Jani Pohto vievät meidät kisan viimeiselle erikoiskokeelle. Samalla nähdään, mistä tilanteista lähdetään kauden päätöskilpailuun.
Näin saatiin päätökseen kisa täällä Heinolassa. Senioreita lukuun ottamatta, muut mestaruudet ovat vielä Katkola-sarjan viimeisessä osakilpailussa Petäjävedellä. Me näemme siellä ensi kuussa. Siihen asti, moi moi!